No niin. Mitäs sitten? Tarja tulee katsoa, mitäs nämä on. Minun tiluksilleni tulleet. Ei ne ollutkaan kanoja. Hei tyypit, ei ne olekaan kanoja. Hei, tää olikin aika jännä juttu yllättäen tytöt etunenässä. Ootteko te pojat vähän fiksumpia? Oho. Joo, me tullaankin täältä nyt oikeastaan tarkemmin ajatellen. Hyvä. Mutta minä kävin katsomassa. Niin. Minä kävin katsomassa. Oi ihan, että ei vittu, taas näitä. Niin. Mistä näitä näin runsaasti on tullut? Nyt näitä tuolla tupsahteli Niin, tänne. niin. Kuka nämä kaikki on tänne tehnyt? Niin. Voi palleroiset. Hyvä mustikka. Mustikka on kyllä ihan kuin äiti. Niin on. Ja ihan kuin Nessu iso mummi. Oi. No ei oo mitään hätää. Ihan kiistiä.